Päivää 80 tarvitaan nyt vain ja kierrän koko maailman. Fog on nimeni nyt vain, mä hengen vaarantain, voitan esteet edestäin. Tässä tuun on Passepartout ja Kiko on mun ystäväin. Minä olen prinsessa ja seikkailuissa on mukana. Maapallo kohta kierretään, on aika tulla mukaan meidän suureen seikkailuun. Koko maailma kierretään, me kulta etsitään ja sateenkaaren päähän päädytään. Kilpa-aika vasten mailla tuulen valkosiitien. Niin pitkä onkin tie, joka meitä vie, ennen kuin kotona ollaan taas. Maailman ympärin nyt vaan, maailman ympärin nyt vaan, maailman ympärin nyt vaan, maailman ympärin nyt vaan. Lontoo vuonna 1872. Oh mon dieu, mikä kaupunki. Nimeni on Passepartout ja tulin Ranskasta Englantiin tapaamaan erästä hienoa herrasmiestä, Monsieur Phileas Foggia. Kuulin, että hän etsii hovimestaria ja tasan kello 8 esittäydyin hänelle hänen tyylikkäässä kodissaan Savile Row'lla. Sieltä tarinamme sitten alkaakin. Toivottavasti suositukseni kelpaavat, Monsieur Fogg. Huomaan, että olette ollut työssä myös sirkuksessa. Kyllä, jonglöörinä, trapetsitaiteilijana ja nuorella kevelijänä. Sitä ennen olin palomies. Juu, Pariisissa. Mielenkiintoista, mutta miksi nyt haluatte juuri tämän työpaikan, Passepartout? No, olen miltei koko elämäni ajan matkustellut ympäriinsä. Nyt olen väsynyt sellaiseen elämään ja haluaisin asettautua aloilleni. Olkaa hyvä ja jatkakaa. Sen takia lähdin sirkuksesta. Sitten olin erään mukavan herrasmiehen hovimestarina, mutta sain huomata myöhemmin, että hän matkusteli koko ajan. Hän ei koskaan viipynyt yhdessä paikassa kuin päivän tai 2. Se oli pahempaa kuin sirkuksessa. Ymmärrän. Monsieur, saanko kysyä teiltä, matkustatteko paljon? En ole matkustanut vuosiin. Vakuutan, että vietän hyvin rauhallista elämää. Silloin palveluksessanne oleminen olisi kaikkien unelmieni täyttymys. Ei, minun on aina täällä. Kurkkuni vinkuu. Ehkä teidän pitäisi käydä lääkärillä. Se voi olla vakavaa. Kurkkuni on ollut kipeä siitä lähtien, kun lähdin Pariisista. Vakuutan, ettei ole mitään syytä huoleen. Passepartout, näin nyt näin. Ymmärrän. En arvannutkaan, että olette myös vatsasta puhuja. Olen kyllä. Ollakseen hyvä sirkustaiteilija pitää omata monia taitoja, Monsieur Fogg. Voilà. No, paikka on teidän, Passepartout. Mitä? Kiitos, Monsieur. Teidät on palkattu hovimestarikseni, Passepartout, tänään keskiviikkona kello 10.31 lokakuun 2. päivänä vuonna 1872. Sir, olen kiitollinen. Löydätte työvuorolistanne huoneenne ovesta. Huoneenne on portaiden yläpäässä, noudattakaa listaa tarkoin. Noudatan kyllä, Monsieur. Mitä ruokailuunne tulee, voitte syödä milloin haluatte. Minun pitää lähteä, mikäli en erehdy kelloon 11.30.